Working of the world, we tired ourselves, we exhausted our body and mind just to earn a few thousand crowns per month. To work for God is pure pleasure. Och inte på det sättet som vi arbetar i vårt anletes svett och sliter i vardagslivet för att tjäna några tusen kronor per månad. Arbetet för Gud är inte alls någonting så betungande. It will make our body, our mind, our spirit elevated, even cure our sickness, dispel depression, open our wisdom, open our heart to more loving kindness, and open our intelligence so that we can know how to deal with difficult situations. And the more we meditate, the more we contemplate on this God with ourselves, the more we become an entirely different person, an angel, a saint, a carefree spirit. Och den här visheten, den kommer att bota oss, den kommer att lyfta oss till kropp och själ. Vi kan bli av med sjukdomar, med depressioner. Vi kan fyllas av glädje, av lycka, av allt det uppfyllandet av personligheten som vi behöver för att fungera i den här världen. You think meditation is something for the Himalayan masters, for the yogis. They sit all day and cross legs and that. No. It's very simple. Om ni tror att meditation är någonting för yogi som sitter på Himalayas berg med benen i kors hela dagarna, så är det absolut inte på det sättet. I used to think that way. Jag trodde själv det. And I did. I thought I have to leave this world in order to contact God in the pure air of Himalaya and all that stuff. Now I see God everywhere. I see Him on the bus. I see Him in the crowded third-class hotel, in a taxi, on the park, on the airplane, anywhere. Och jag trodde det själv. Jag trodde att jag måste lämna den här smutsiga världen och bege mig till Himalaya. Att jag måste vara ren där. Och det är där jag skulle möta Gud. Men sen så inser jag att Gud finns. Jag möter honom överallt. I en taxi, i en park, på ett hotell. Till och med på en, ursäkta mig, smutsig toalett kan jag se. Gud finns överallt. Några glimtar ser jag honom här och där. God comes in different form. God originally is formless, but He can manifest into a metaphysical form for us to see. He can appear to us as brilliant light of thousand suns. He can talk to us in the voice of many waters, voice like thunder, voice like beautiful heavenly music that will open all our beings, and we soar up into the highest heaven and enjoy our ever freedom. Och Gud har ju egentligen ingen form, men han manifesteras i fysisk form. Och han kan finnas i den ljuvliga musiken, i de vackra bilderna, i det himmelska som finns omkring oss. Så visar sig Gud för oss. Everything when we can use in abundance, we feel free and we feel very, very happy. Kaikkea, jota voimme käyttää yltäkylläisesti, se saa meidät tuntemaan itsemme vapaaksi ja onnelliseksi. Similarly, if we can make use of the blessing of God, which is inside us, then we will feel very, very free. Samoin se, jos me tunnemme se Jumalan siunauksen sydämessämme, sitä on paljon, me tunnemme itsemme todella vapaiksi. Then we don't even have to pray for God's blessing. It will always be there automatically. Meidän ei tällöin tarvitse rukoilla tätä Jumalan siunausta, se on aina siellä sisällä automaattisesti. And that's what I want to talk to you about, the freedom that is not known on this planet unless we know God, unless we know the freedom inside, the bliss, the blessing inside. Juuri tästä haluan puhua teille, tästä vapaudesta, tästä Jumalan vapaudesta sisällämme. It is lucky that we live in a free country such as Finland.
On onnellista, että elämme sellaisessa vapaassa maassa kuin Suomi. And then we can even sit together and talk about the greater freedom of heaven, which we can attain right now while we are still working in this physical life. Tällöin voimme puhua myös siitä taivaallisesta vapaudesta, jonka voimme saavuttaa tässä fyysisessä elämässämme vielä. This freedom, oh my God. Tämä vapaus voi luoda. This freedom is the greatest possession, is the greatest merit, is the greatest treasure that we can ever wish to have. Tämä vapaus on suurin siunaus, suurin ansio, suurin mitä me voimme koskaan toivoa omaavamme. Sometimes I'm just so busting inside and I just don't know how to explain this to people. Joskus minusta tuntuu vain ihan kuin räjähtäisin sisällä, enkä pysty sitä selittämään ihmisille. I look back at my life before and I look at my life now. There are 360-degree difference. Kun katson elämääni, jota elin aikaisemmin, ja kun katson nyt elämääni, mitä elän nyt, niin siinä on 360 asteen ero. I was so bound, so limited, so restricted by myself, by all kind of convention, by all kind of prejudice, by all kind of traditional thinkings and way of life, that even though I live in a free democratic countries, I never felt truly free. Olen niin rajoittuna kaikennäköiset traditiot ja kaikki ennakkoluulot ja kaikki, vaikka asuin monissa maissa, en siltikään tuntenut itseäni todella vapaaksi. And then when I first get a glimpse of God, first get a taste of enlightenment, I thought, that's it, I am free, I felt free. Ja kun sitten sain ensimmäisen kerran näin Jumalan tunsin ja näin valaistuksen tunsin, niin ensimmäistä kertaa todellisen vapauden. But then there was just a fraction of freedom until I keep continuing to recognize this freedom, and then it grows and grows until I cannot explain no more what true freedom is. I just know I'm free. Mutta tällöin vielä se oli vain osa tätä vapautta, kunnes jatkoin sitä vapauden etsimistä ja vähitellen sitten tunnen itseni todella vapaaksi. And when I looked at some of our brothers and sisters who are still in the stage that I was before, I feel sorry. Ja kun katson sitten sisariani ja veljeni, jotka ovat siinä tilassa, missä olin itse silloin aikaisemmin, minun tulee heitä sääli. Because this freedom, every one of us can attain, but not every one of us have. Koska jokainen voi saavuttaa tämän vapauden, mutta kaikki eivät ole saavuttaneet sitä. Even enlightened people, it would take a little while to get the complete freedom. Jopa valaistuneille ihmisille kestää vähän aikaa ennen kuin pääsee tähän todelliseen vapauteen. It's not the outside freedom. It's not the outward action like you have to jump around or shouting on the street or advocate for your own freedom inside. It's just the limitless feeling of expansion, of that you could be anything you want. You could do anything you want, and yet you still remain in virtues. You still remain in God's love. You still remain in perfection. Se ei tarkoita sitä, että meidän täytyy tuolla vapauttaa, että pystymme hyppimään ja julistamaan vapauttamme. Se tarkoittaa sitä, että olemme vapaita sisäisesti ja me vielä säilyttämme siinä vapaudessa tämän viattomuutemme. And yet no one will ever be harmed, be killed, or be suppressed in any way by our attaining our freedom. Ja kuitenkaan ei ketään vahingoiteta sillä, että tai painosteta tai muuten kärsi siitä, että me olemme saavuttaneet vapauden.
We work so hard daily just to attain the freedom of living, of the freedom of survival, so we can have enough food, we can have enough necessities to take care of our physical life. Me joudumme joka päivä tekemään niin paljon sen vapauden eteen, että saamme syötävää ja että pystymme fyysisesti